Työ- ja elinkeinoministeriö toimii tällä hetkellä kahdessa eri osoitteessa. Aleksanterikatu 4-10 ja Etelä-Esplanaadi 4. Tervetuloa virtuaalikierrokselle työ- ja elinkeinoministeriöön. Molemmissa nykyisen työ- ja elinkeinoministeriön rakennuksissa on aikaisemmin toiminut kauppahuoneita. Tähän C.G. Etholenin luksustavaratalon paikalle pystytettiin vuonna 1912 uusi rakennus valtion virastoille. Työvoimaministeriö, sittemmin työministeriö, muutti rakennuksen vuonna 1984. Valmistuessaan Espo 4 oli Helsingin korkein rakennus ja erittäin moderni, sillä täällä oli sähköhissi ja keskuslämmitys. Tervetuloa työministerin huoneeseen. Niin kuin näette, niin paperi on jonkunmoinen kasa pöydällä, mutta kyllä ne siitä vielä häviää. Täällä viidennessä kerroksessa on aikaisemmin ollut pääministerin virka-asunto. Täällä ovat asuneet muun muassa P.S. Finnwood ja Urho Kekkonen. Teillisali toimi paikkana, missä pääministerit ottivat vieraita vastaan. Koiran alkuperä on tuntematon. Tässä oli Espo, nyt mennään Aleksille. Aleksanterinkatu 4-10 eli Leopardin kortteli koostui 1800-luvulla neljästä eri porvaristalosta, Poriströmin, Cederholmin, Vekmanin ja Kadeniuksen taloista. Kortteli on muutenkin historiallinen, sillä tästä sisäpihalta lähti Helsingin palo vuonna 1808. Kauppiastalojen julkisivut yhtenäistettiin 1900-luvun alussa, kun valtio osti rakennukset. Tällä hetkellä puolet rakennuksesta on vielä remontissa, mutta vuoden 2018 aikana koko ministeriön on määrä muuttaa tähän samaan rakennukseen. Mennäänpä sisään. Nyt ollaan viestinnän kotipesässä. Remontissa on kiinnitetty huomiota siihen, että tilat olisivat nykyaikaiset ja yhteisölliset. Meillä ei myöskään ole enää omia työtiloja, vaan työ tapahtuu tällaisissa vetäytymistiloissa. Tai toritiloissa yhdessä muiden kanssa. Uusimmassa remontissa on haluttu erityisesti kiinnittää huomiota valaistukseen, sisäilman laatuun ja akustiikkaan. Kansliapäällikkö on tällä hetkellä työmatkalla, mutta pääsemme silti kurkistamaan myös hänen huoneeseensa.
Kansliapäällikön huoneesta näkyy Senaatintori, Valtioneuvoston linna ja tuomiokirkko. Historiaa tässä huoneessa edustaa tämä entisen kansliapäällikön Punta Wahlroosin tuoli. Nyt meidän virtuaalikierros alkaa olla ohi, mutta seuraa Temiä myös Facebookissa, Twitterissä ja Instagramissa. Kiitos kun kävitte.